Martella, vuoden toisen kvartaalin tulos oli vahva. Liikevaihto kasvoi 6,4% vuoden takaisesta ja oikaistu liikevoittomarginaali nousi 3,6% vertailukauden alle prosentista. Mitkä tekijät olivat hyvän tuloskehityksen taustalla? Joo, kiitos. Ollaan tyytyväisiä tähän kehitykseen ja ennen kaikkea meillä näkyy tuo myynnin kasvu ja sitten ne toteutetut säästöohjelmat, eli kiinteät kulut on selkeästi alapuolella ja ollaan onnistuttu kasvattaa myyntiä, niin nämä on meidän tulosparannuksen takana. Kesäkuussa Martella ilmoitti terävöittävänsä strategiaansa ja keskittymänsä jatkossa Pohjoismaihin sekä vetäytymänsä omista myyntitoiminnoistaan Puolasta ja Venäjältä. Kerrotko lyhyesti sijoittajille, miten päädyitte tähän strategiseen ratkaisuun ja mitä vaikutuksia sillä on Martellalle pitkällä aikavälillä? Joo, mehän Martellassa luodaan parhaita työympäristöjä ja tässä strategiaprosessissa me käytiin läpi tämä meidän markkinatilanne ja missä me nähtiin työympäristölle mahdollisuutta. Ja jos me katsotaan Pohjoismaita, niin Pohjoismaissa meillä on suuri määrä tietotyöläisiä, palkkakulut on kohtuullisen korkeita ja myöskin vuokrakulut on korkeita. Ja sitä kautta me nähtiin, että Pohjoismaihin keskittymällä meillä on samankaltainen asiakastarve ja me voidaan tuottaa meidän asiakkaille lisäarvoa. Ja tämä keskittyminen mahdollistaa meille sen, että me voidaan paremmin ja nopeammin ja tehokkaammin tuottaa ja kehittää uusia palveluja ja tuotteita. Ja keskittymällä Martellan kokoinen organisaatio pystyy saavuttamaan kannattavampaa kasvua ja kannattavaa liiketoimintaa. Ohjeistatte, että kuluvan vuoden liiketulos kertyy loppuvuosipainotteisesti, mutta toisaalta kerrotte, että Puolasta ja Venäjältä vetäytymisen painaa hieman loppuvuotta. Miten loppuvuosi 2016 nyt näyttää? Ja me ollaan ennustettu meidän liikevaihdon laskevan hieman. Ja täytyy muistaa, että näitä toimintojen muutoksia, mitä me tehdään, meillä on tällä hetkellä tämä Puolan ja Venäjän ja sekä myöskin Ruotsin logistiikkakeskuksen muutokset. Ja nämä tullaan ajamaan tämän vuoden loppuun mennessä. Ja toiminta jatkuu silloin tämän vuoden loppuun asti. Ja nämä isot muutokset ennen kaikkea Puolassa, missä meillä on laaja organisaatio ja Martella on toiminut 20 vuotta, niin nämä on isoja asioita meillä yhtiönä. Ja tämä loppuvuosi on vielä näiden muutosten toteuttamiseen aikaa ja siitä myöskin sitten kertyy kuluja.